Tervehdys, arvoisat katsojat. Kesäksi kuntoprojekti etenee teille yli 20 kilsaa sykellä ja tänään yli 10 kilsaa vedetty tää mettässä. Kävellyä ei ole juoksua, välin ilman paita ja välin paidan kanssa. Ja nyt voi pienimmätkin olla paikan, nyt en näytä hauista. Vaan vissa kävi käteen, kun poikasin vähän tuolta. Muuten on mennyt kivasti, että tässä jatketaan. Uimaranta kunnossa ollaan ihan näillä minuuteilla.